verkkosivut voi olla täysverinen design-tuote, itse asiassa nimenomaan pitäisikin olla design-tuote, koska kyse on ennen kaikkea siitä käyttäjälähtöisestä tavasta ratkaista sen asiakkaan käyttäjän polkuja ja käyttäytymistä siellä verkossa. Eli on pyritty tämä laaja ja monipuolinen ja ehkä vähän vaikeastikin ymmärrettävä ja hahmotettava kokonaisuus käyttäjälähtöisesti rakentamaan. Meillä on yhteistyökumppania tässä Fjord, joka on vahvasti auttanut ja auttaa tämän syksyn aikana vielä sen käyttäjälähtöisen näkökulman vahvistamisessa. Samaten toinen sosiaalisen median elementti, jota vahvasti tulemme käyttämään, on mobiiliappi, joka tullaan rakentamaan tässä syksyn aikana, valmistuu tuossa marraskuun alussa.